3 kuukautta tätä uutta keittiörakkautta on nyt koettuna ja mä haluaisin hieman kertoa tästä meidän keittiöstä vielä tällain videona. Eli kun me lähdettiin tekemään tätä keittiöremppaa, niin yksi ensimmäisiä asioita, mitä me ajateltiin, oli se, että haluttiin kaikki epäkäytännölliset kaappiratkaisut, kulmakaapit ja vastaavat pois. Me haluttiin muuttaa keittiön malli ja erityisesti haluttiin vaihtaa se myös meitä esteettisesti miellyttävämmäksi, eli vaaleat sävyt kaikkialle. Otettiin liesituuletin ja liesikin siinä vaaleassa värimaailmassa, että sinne ei tule mitään mustaa katkaisemaan harmoniaa. Ja sitten me myös haluttiin sellaisia ratkaisuja, joissa me saadaan tosi helposti kaikki tarpeellinen piiloon kaappeihin. Meillä on tosi paljon vetolaatikoita, paljon isoja kaappeja, minne mahtuu myös noita isoja kodinkoneita tarvittaessa. Mietittiin esille oikeastaan vain ja ainoastaan kahvinkeittimet ja vedenkeittimet, koska niitä me käytetään päivittäin. Ja niitä olisi ihan turha lähteä hakemaan kaappien sisältä, vaikka siihenkin olisi ollut ratkaisuja aina keittiöllä. Me otettiin iso lavuaari, iso hana, jolla pystyy pesemään helposti ton ison lavuaarin. Otettiin iso tämmöinen niin sanottu apteekkarikaappi, mutta vähän paremmalla ratkaisulla, eli ulosvedettävillä laatikoilla. Meillä on tällaisia piilotettuja pistorasioita, jotka saa tosi nätisti pois näköpiiristä heti, kun niitä ei käytä. Meillä oikeastaan tärkeintä keittiössä oli se, että se on semmoinen paikka, missä me kaikki halutaan viihtyä tämän keittiöremontin jälkeen. Meidän 2-vuotias rakastaa puuhailla keittiössä meidän kanssa ja meille tosi tärkeää, että meidän lapset on siinä mukana ja näkyvissä, kun keittiössä kuitenkin tulee vietettyä aika paljon aikaa. Me ollaan ihan hirmu tyytyväisiä tähän ratkaisuun, mikä me tehtiin.